hyvät kokoomuslaiset. Ääntenlaskenta on vielä vähän kesken, mutta mä rohkenen sanoa, että taisi tulla vaalivoitto. Me lähdettiin aikamoiselta takamatkalta viime syksynä. Siellä 17 roiski meidän kannatus ja me lähdettiin tekemään määrätietoista työtä koko Suomessa. Me haettiin ehdokkaita, me tehtiin ohjelmatyötä. Ja se joukkuehenki, mikä me saatiin kasaan, ja miten tämä oli nousujohteinen tämä kampanja, sinne viimeisille metreille asti, se mikä oli niin käsin kosketeltavaa tuolla teltoilla eri puolilla, toreilla, tapahtumissa, kokoomuslaisten ehdokkaiden ja tukijoukkojen keskuudessa. Se mikä näkyi somessa joka paikassa, niin se oli ihan huikea. Siksi mä jaksoin uskoa, että näin tämä tulee menemään. Ja nyt kun me täällä stadissa ollaan, niin kyllä täytyy antaa iso käsi Jannelle. Aivan siis mieletön veto. Siis helsinkiläiset sajannesta ja pormestarista. Ja totta kai fiksuna väkenä niin ymmärsi sen, että siinä hommassa, jos jossain tarvitaan kompetenssia. Kokoomuksen lippu liehuu jatkossakin Helsingin kaupungintalon Salossa. Ja se on hieno juttu, se on iso asia kokoomukselle. Anna sopa, Janne. Mä haluan kiittää kaikkia kokoomuslaisia ympäri Suomen. Niitä lähes 6000 ehdokasta, heidän tukijoukkojaan. Te teitte aivan mielettömän työn. Ihan mielettömän työn. Te saitte ihmiset luottamaan taas meihin. Me ollaan tultu vahvasti takaisin valtakunnan politiikassa. Me ei siihen oikein kukaan tuntunut uskova syksyllä, mutta me uskottiin. Ja me ollaan tultu täältä. Tää on hieno juttu. Iso kiitos teille kaikille. Nyt Janne, ole hyvä. Me tavattiin Petterin kanssa muutama viikko sitten, kun mä tulin Luksista ja istuttiin iltaa ja pohdittiin näitä vaaleja. Ja Petteri sanoi mulle, että me muuten voitetaan nämä vaalit valtakunnallisesti. Ja siitä on monta viikkoa aikaa, sä muistat sen. Mutta hän muistaakseni sanoi myös, että tarvitaan pikkasen jeesiä tuolta Helsingistä. Ja mä sanoin, että Helsingin varaa voi aina laskea, Helsinki ei koskaan petä. Helsinki pitää aina oman roolinsa tässä. Tämä on oikeasti, me käännettiin sekä Helsingissä että maassa tämä tilanne toiseksi. Muutama kuukausi sitten, melkein kukaan tahansa olisi pitänyt hulluna, jos me väitetään, että me voitetaan maassa tai että me voitetaan Helsingissä. Me päätettiin Petterin kanssa, me päätettiin kollega Kaima Jannen kanssa, ja me päätettiin meidän järjestövään kanssa, ja me päätettiin meidän ehdokkaiden kanssa. Että se mitä muut on mieltä, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Me voitetaan nämä kisat. Tämä on oikeasti joka ikisen ehdokkaan tukijoukossa mukana olleen, joka ikisen kokoomuslaisen voitto. Kiitos teille kaikille.